Hyvä yleisö sekä täällä Paasitornissa että verkkolähetyksen äärellä. Muistan, kun meillä oli joku semmoinen lape-tapahtuma, missä oli lasten näkökulmia kasvatukseen. Ja siinä sitten lapset sanoivat, että silloin kun aikuiset niin haluaa, että nyt pitää tapahtua, niin sanoivat, että nyt oikeasti. Niin mulla tuli tässä semmoinen olo, että ministeri Grahn-Laasosen puheenvuoro vähän niin meille osoitti ja konkretisoi sitä, että nyt ihan oikeasti niin tehdään Ylisen Meritullinkadun ja sivistystoimen ja soten ja näiden erilaisten hallinnollisten ja ammattikuntarajojen, jotka on voinut olla meidän niin kuin ehkä korvien välissäkin semmoisia mielikuvitusta ja toimintaa rajoittavia. Tämä on todella tärkeä ja merkittävä edistysaskel. Ja kiinnitän teidän huomiota myös tuohon viestiseinään, eli tuolla hashtagillä Lapemuutos Twitterissä voi saada sen oman kommentin näkymään tuonne viestiseinälle. Ja Ella, eikö vaan, että sehän koskee myös sieltä verkon kautta seuraavia. Että myös sieltä voi lähettää Twitterin kautta tänne terveisiä, ne näkyvät sitten täällä konferenssin taululla. Ja vielä tästä Lape-konferenssin taustasta, että varmaan osa teistä oli mukana myös viime kevään ensimmäisessä Lape-konferenssissa, jossa erityisesti paneudumme kotimaiseen uusimpaan tutkimukseen ja myöskin historialliseen näkökulmaan siitä, että mistä tähän on tultu ajatellen suomalaisten lasten hyvinvointia viimeisen 100 vuoden aikana. Ja nämä Lape-konferenssit on osa sitä muutoksen tukea, jota kansallisesti annamme niille 19 maakunnalliselle muutostyön kokonaisuudelle, jotka ovat parhaillaan täydessä vauhdissa. Ja samalla tavoitteena on myöskin näiden konferenssien myötä tuoda tätä Lapeen näkökulmaa ja alan toimintakulttuurin muutoksen ajatusta ja filosofiaa myöskin laajemmalle yleisölle, myös niille, jotka eivät ole suoranaisesti näissä maakuntien muutoshankkeissa tai tässä muussa muutostyössä mukana. Eli ajatuksena on koota laajasti sitä yhteisöä, joka meillä Suomessa pitää tärkeänä lapsen oikeuksien edistämistä, lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointia. Ja tänään aiheenamme on erityisesti se, että miten voimme oppia muista maista, ja sitten minä itse omasta päästä lisäsin tuohon myöskin, että mitä voimme oppia toisiltamme, kun teemme lasten, nuorten ja perheiden hyvää arkea yhteistyössä ja myös sekä fyysisesti että henkisesti lasten ja nuorten lähellä. Ja tämän muilta oppimisen näkökulman otimme tähän konferenssiin siksi, että tiedämme, että me emme Suomessa ole ainoa maa, tai ainoa yhteiskunta, joka pohtii sitä, että millä tavalla erilaiset sektoroituneet ja pirstaloituneet palvelut saataisiin toimimaan paremmin. Ja on hyvin tärkeää myöskin vertailla ja ottaa oppia niistä menestyksistä ja toisaalta myöskin mahdollisista kompastuskivistä, mitä muiden maiden vastaavassa kehitystyössä on ollut. Eli jos ajatellaan näiden kahden päivän kulkua, niin koko ajan varmasti, tai ainakin itse mietin sitä myös, että miten tämä sosiaaliterveystoimi, sivistystoimi voivat oppia toisiltaan, miten me voimme löytää sitä yhteisen lapsen näkökulmaa ja tunnistaa sen yhteisen lapsen, jota me molemmat hoivaamme, suojelemme, opetamme, kasvatamme. Miten aikuiset, ammattilaiset sekä lapset ja nuoret voivat oppia toisiltaan on päivän teemana, vaikka kuten Oliver tuolla taululla sanoikin, että täällä on valitettavan vähän nuoria paikalla, että siinä on meillä petrattavaa näiden konferenssien yleisössä. Arvioimme sitä, miten erilaisten perheiden hyvää arkea on tuettu perhekeskuksissa Norjassa, josta Monika Martinussen on kertomassa, mikä on vastaavasti suunta Suomessa, miten lastensuojelu on uudistunut Iso-Britanniassa, minkälaisia oppeja, ideoita siitä on tuotu Suomeen. Moni teistä ehkä pani merkille pari viikkoa sitten, oli Yleisradion uutisissa niin sanotusta Mäntsälän ihmeestä, että miten on Mäntsälässä kyetty lastensuojelutarvetta vähentämään ja samalla hyvinvointia kohentamaan ja kustannuksia vähentämään samanaikaisesti. Ja Steve Goodmanin tämä Hackney-malli on ollut taustalla tähän Mäntsälän kehitystyöhön ja nyt myöskin Lapen laajempaan kehitystyöhön. Ja samoin tänään kuulemme siitä, miten Suomi pärjää lastensuojeluvertailussa muihin Pohjoismaihin, Heikki Hiilamon puheenvuorossa. Huomenna aiheena on sitten
koulun kehittäminen ja koulu osana tätä palvelukokonaisuutta. Ja kuulemme hyvin mielenkiintoisen näkökulman siihen, miten koulun ja vanhempien yhteistyötä lapsen hyvinvoinnin ja oppimisen tueksi on innovoitu Englannissa niin sanotun perhekoulun family school näkökulman kautta. Saamme tietoa me-säätiön aloittamasta me-koulu-kehitystyöstä, jota on tehty Lohjalla, miten se vahvistaa sitä lasten kasvuyhteisöä. Ja myöskin saamme tietoa uusi peruskoulu, tulevaisuuden peruskoulukehityshankkeesta, jota opetusministeriössä on vireillä. Ja myöskin huomenna käsittelemme tätä palvelukokonaisuuksia ja niiden johtamista hallinnonalarajat ylittäväksi. Kuulemme THL:n tutkimushankkeesta, jossa on selvitetty muun muassa Iso-Britannian ja Hollannin kokemuksia. Ja sitten kuulemme niistä ratkaisuista, joita haetaan täällä meillä Suomessa tämän LAPE-työn yhteydessä tehtävässä kunta-maakunta-yhdyspinta-selvitystyössä, jota Matti Kaivosoja tulee meille avaamaan. Ja kaiken kaikkiaan on mielessä se, että mitä meidän on yhdessä opittava, että onnistumme vahvistamaan lasten, nuorten, perheiden omia voimavaroja ja lisäämään yhdenvertaisuutta. Muistutan vielä siitä, että LAPE-muutoksen ytimessä ministerikin aika hyvin sanoi, niin on monet sellaiset toimintakulttuuriset asiat. Ei niinkään se, että me saadaan joku lakipykälä muutettua tai joku sopiva rahapussi oikealle taholle, vaan se, että miten me teemme sitä lasten ja nuorten hyvää arkea yhdessä eri toimijoiden kanssa, yhdessä lasten, nuorten ja perheiden kanssa, myöskin lasten ja nuorten ja perheiden lähellä, painottaen sitä hyvää kohtaamista, joka luo luottamusta ja niiden erilaisten palveluiden vaikuttavuutta. Ministeri toi tuossa puheenvuorossaan hyvin esille sen, että palvelut on lapsille ja nuorille ihmisiä ja yhteisöjä, joissa lapsen hyvinvointi kasvaa. LAPE on myöskin sillanrakennusta ja valtavirtaistamista tässä kunta-, maakunta-, sote-uudistuksen kokonaisuudessa. Ja meillä on hyvin tärkeä tehtävä LAPE-toimijoina tuoda tämä lapsen oikeuksien näkökulmaa, lapsinäkökulmaa siihen työhön, jota jokaisessa maakunnassa tehdään, jota jokaisessa kunnassa tehdään, kunnan tehtävät muuttuu, ja mitä myöskin kansallisesti tehdään siinä, että kuinka lasten ja nuorten näkökulma tulee oikeasti ihan aikuisten oikeasti näkyville tässä uudistuksessa ja sen lopputuloksessa. Ja lopuksi haluan vielä korostaa sitä, että LAPE on myöskin luonteeltaan sitä pysyvää muutosta, että emme ajattele, että tämä oppiminen päättyisi siihen tähän seuraaviin eduskuntavaaleihin 2019 tai edes tuohon maakuntauudistuksen rajapyykkiin 2020, vaan on ihan selvää, että ajattelutavan ja toimintakulttuurin muutos lapsi- ja perhelähtöiseksi vie aikaa, että ehkä 10 vuotta on realistinen näkökulma siihen oppimisen aikaa, ja sen jälkeen toki on edessä varmasti taas uutta opittavaa. Ja haluaisinkin tähän lopuksi vielä testata, tai otetaan sinne käsijumppatuokio, että ketkä täällä salissa niin kuin kokevat olevansa enemmän niin kuin sivistystoimen edustajia. Hyvä, kiitos. No, ketkä kokevat enemmän niin kuin soteen edustajiksi? Kiitos. No, ketkä kokevat kuntanäkökulman? Hyvä. Entä ketkä enemmän niin kuin maakuntanäkökulmasta ajattelevat? Hyvä. Kenen tausta on yksityisellä sektorilla, jos ajatellaan yrityksiä? Ja hyvä, hienoa. Löytyy. Entä sitten järjestöjen? Kiitos. Entä seurakuntien? Mainiota. Kaikista meidän tärkeistä kumppanustahoista löytyi edustajia, eli tehdään lasten, nuorten ja perheiden hyvää arkea yhdessä ja lähellä. Ja antoisaa konferenssia teille kaikille. Seuraavaksi, sinun unohtaa puheenjohtajan velvollisuudet. Eli seuraavaksi siirrymme puimaan perhekeskusta. Ai niin, ja sitten oli semmoinen. Nyt unohtuu, että silloin kun osoitetaan suosiota, niin pitäisi nostaa seisomaan, että tulee tätä jumppaa, terveellisyyttä. So we ask that when you clap your hands, you can raise up, so it's more healthier.
pohjoisella. Eli toivotan tervetulleeksi Monika Martinussenin. I'm welcoming Monika Martinussen from the Arctic University of Norway to tell us more about how the family center approach has been developing in Norway, what has been the challenges and what are the research results, how it has been evaluated from the point of view of children and families. Eli perhekeskustoimintamallihan on tavoitteena verkostoida yhteen hyvin monimuotoisesti lasten ja nuorten ja perheiden palveluita, ja muissa Pohjoismaissa tätä kehitystyötä on tehty jo paljon pitempään, ja meillä on ilo kuulla Monika Martinussenin näkökulma Norjassa tehtyyn tutkimukseen ja kehitystyöhön.